Tervetuloa The Pullakahveihin. Koska meillä on tänään vähän vajaampi porukka kasassa kuin normaalisti, niin me päätettiin tehdä pullakahveista vähän pienempi versio, nimittäin keksitee. Ja täällä meillä on minä, Kodpyry, ja tässä on Assu tai Left Hand of Devil, ja tässä on Levis tai Levis L95. Levis. Niin, joo, YouTubessa Levis L95. Niin. Ja kameramiehenä on henkilö, ketä ei halua tulla julkiseksi. Ja täällä meillä on siis podcasti, jonka aiheena on kesä. Eli, mistä sä aloitettaisiin? Mitä kaikki on tehty kesällä? Jaa. No, eiks tää perussa, että on sisällä niin kuin läpi päivän ja dataa pimeässä luolassa, joo, en tiedä. Oon mä uimassa käynyt. Tee maistuu paskalta. Ei. Se on liian vähän sokeria. Mä hain sokeria. Jutelkaa te henkevästi kesästä sillä väliin. Kyllä on vielä. Joo. Tästä kesästä. Keksit joku parempi aihe. Ei kesästä voi jutella. Ei niin. Kyllä olla huono aihe. Täällä tuli syvä hiljaisuus. Koska kesä on huono aihe. Kesä on mahtava aihe. Miten sit keksi mitään puhuttavaa? Se on itsestäänselvyys. Se Kesä tulee ja on- menee. Mikä on tän kesän hittibiisi? Onko? Se oli joku paska. Yleensä. Se on vai? Niin, onko semmoinen? Oli semmonen mun mielestä. Mun mielestä se oli joku paska. Se oli joku... Mun mielestä oli joku räppäri, tyyli joku Cheekki tai joku... Niin, joku sen biisi tai jotain. Mä en käsitä minkä takia kaikki kesäbiisit pitää olla aina tommosia, kun ne vois olla jotain hyvää kesäbiisiä. Niin. No kesässä on tehty vaikka kuinka paljon hyviäkin kappaleita. On vai? Oo. Varmaan. Kato, kun Onkohan toi tarpeeksi? kesäbiisin idea on se, että se on se yhden kesän ja sit se dumpataan koskekseen, niin ei mitään hyvää biisiä voisi käyttää sellaisessa. Totta muuten. Mut silti, ota nuppiin. Mahtoiko tuossa olla tarpeeksi sokeria? Sekoitetaan vähän. Toivottavasti. Mitä mä tällä pussilla teen? Mä en oo koskaan juonut Se teitä. kuuluisi heittää roskikseen. Joo, no hei. Sen jälkeen kun se on liuennut se tee. Okei. No, mä nyt sitten tiputtelen sitä tässä vähän aikaa. Sit sulla olisi voisit kiristää se jollain. Jos sä jätät sen sinne, sit tulee vahvempaa. Niin. Kunnes se olisi loppujen lopuksi. Mut siis sit kun se on sopivaa se tee, niin joku ottaa plus. Okei, no mä en tiedä milloin teos sopivaa. No luulisin, että se nyt on jo aika hyvin liuennut. Okei. Mä heitän tän sitten roskiin. Sinne Pepsi 2-pack pahvien sekaan. Niin. Takaisin kesään. Kaikki kattoo kyllä. No niin, eli mikä teidän mielestä on kesässä paras asia? Ei saa vastata, että koulua ei ole. No mä olin just semmoista lomaa. Mut, jos sä ajattelee kesää sellaista, että siihen lasketaan myös se aika, kun koulua on, vaikka toukokuu. Jos on teetä keitellä, eikö siis ei keitellä, no mä laittaa se silloin piipää, niin... niin, kameramies. niin. Olkaa niinku mua jo niskaan. Yeah. Hyvä heitto. Niin mitä mä olin sanomassa? Niin, mä mietin vielä. Siis keväässä on paikassa se, kun alkaa linnut laulaa ja maa on pehmenemään päin. Mitä mä sitten tehdä kesästä? Mut se ainakin keväässä. Ja sit paskalta. kesässä on varmaan sit se, kun on lämmin, mut sit on kumminkin niin kuin merivesi, missä voit silti vilvanella. Joo. Yritän saada siitä hyvää. Joo, ja sit se, että on niinku lämmin, koska talvi on perseestä, koska on kylmä ja lämmin on hyvä. Mitä mä just tässä sanoin, että Niin, on lämmin. kun en mä kuunnellut sua, Okay. koska me puhuttiin pyrynteestä. Talvi ei oo perseestä. Talvi on perseestä. Talvi on mukava vuodenaika. Ja sit kesällä voi myös
Kesällä voi myös uida. Uiminen on hyvä. Ja sitten sauna. Kyllä saunassa mukava. Ja grillaus. Ja muuten tämmönen stereotypinen hyvä kesä. Joo. Mun mielestä taas kesässä on mainio juttu kans se, että on lämmin. Mutta ei niinkään pelkästään se, että on lämmin, vaan se, että mitä se lämmin keli aiheuttaa. Niin. Nimittäin sen, että kaduilla alkaa näkemään naisia niinku vähän vapaammassa vaatetuksessa. Tiedätkö, shortseissa, topeissa, kaikkea tämmöistä. Se on tosi mukavaa siellä kesässä. Saa silmänruokaa. Niin. Elikkä tässä on niinku, laitetaan tää, niin muotoillaan tää nyt pelattiin paljon elegantimmin, elikkä ympäristön esteettisyys niinku lisää tällaista niinku, tai joo, okaan täällä. Jotain sinne päin. Pitäis muotoilla itse paremmin. Okei, sitten otetaan tämmönen kysymys, että tuleeko teille mieleen mitään huonoa puolta kesässä? Joo, jos on liian kuuma Hyttyset. ja nihkeä joo ja ötökät on perseestä. Jos ne on Paikamat. paarmat. Paarmat. Joo, Tosi parmat paljon on vielä. vittumaisia. Elokuussa. Elokuussa. Koska niitä ei ole Etenkin, muuta. kun haluu uida. Tulee ulos sun. Mä voisin Ei. sanoa, Paikamat vaan puree sua hyttyset rollaa. Ne tulee yöllä No, joo. siihen korvan viereen. Ei se nyt mua haittaisi, jos joku yksi hytteen purisi mulla tonne jalka jotain, mutta se tulee siihen yöllä lentämään siihen niinku, kun sä koetat nukkua. Niin, mitä oot se on sanomassa? perseestä. Niin, mä olin sanomassa kans tätä, että kesä niinku, tai no, tää nyt vähän on siitä, että kun kesällä on loma, niin sä niinku, sulla ei ole koulua tai mitään. Sulla on niinku kaikki päivät semmoista, että sä voit vaan niinku istua ja vaikka pelata tietokoneella tai jotain. Ja kun sä et kiinnitä siihen ajankäyttöön huomiota, niin se aika menee tosi nopeasti. Ja sit sulla tulee semmonen hirveä ahdistus, että ei jumalauta, kesä on enää niinku pari viikkoa jäljellä tai jotain tämmöstä. Ja se on perseestä. Kesä on liian lyhyt. Eli periaatteessa kesässä, niin, no tietysti on hyttyset ja sit joskus tulee liian kuuma. Mut siis oikeastaan ainut iso huono puoli kesässä on se, että sitä on liian vähän. Tää vois olla lisää. Tai silloin laiskistuu liikaa. Ehkä näinkin. Jos sun tekis kaikkea jännää, niin ei se tuntuisi niinku sellainen, että ei mä olin taas viikko menneen, enkä mä oon tehnyt yhtään mitään. Herää joskus 12, niin sit niinku, että on iltapäivä. Aikaisinta. Jos heräis aina aamulla viimeistään 8, niin päivä tuntuisi kesällä paljon pidemmällä. Nyt se ei enää se- maistu niin paskalta. Ei tää vieläkään hirveän hyvä. Siellä pitää Voisi laittaa toppua. vielä pikkusen lisää. Niin. Mut siis jos sä niinku ajattelet, kun sä sanot, että tee on paskaa, niin sä... Ja, Paskaan tottuu. niin. Niin, just niin. Ja sitä paitsi ei toi vadelmatee, niin... oli se ihan sellainen hyvää, mut Se tuoksuu hyvältä. niin toi mä paikaltiakin teit kyllä tuossa ja juonut. Mitä tästä opimme? Tee on sitä vähemmän paskaa, mitä enemmän sinne kaataa sokeria. Tai sä vaan juot teitä, niin sä oot tottunut siihen, mut sä oot tottunut Nyt näin. tää oikeastaan maistuu ihan suht hyvältä. Hyvä sellaista sokeria. Tämä voisi jos- Täytyis maistaa sitä, että kuin himmelää se on, että susta on hyvä. Niin. No maista vaan. Sä teet, onks tää jotain niinku Joo, jotain. Pepsi, tai siis niinku, että Pepsiä vähän makeampaa, niin... Mites kupin reunassa sokeria? Joo. Mä juon täältä reunasta. Ok. No siis ei yhtään sen makeampaa kuin mä oletinkaan se oleva. Miten makeeta sä oletit sen olevan? Jos mulla tulee vähän liikaa sokeria tähän, niin se tulee sit tollasta. Joo. Mut sit kato, sä voit laittaa sinne maitoa myös. Maitoa. Niin, tai kermaa. Kermaa Aloitetaan. on vielä niinku. Kerma on hyvä juttu. Kyllä, En mä kyllä siitäkään itit tiedä. laittaa aina
Niillä on kannus, sit se... Mä tiedän yhden britin, sit se mikä kaadaisi tekee selkeästi maidolia 2 sokerilla. Ahaa. Ne on sokeripaloja. Mä luulin, että se on vaan kahvi. Ei. Huomasitteko muuten, katsojat, että meillä on täällä klassista musiikkia? Kyllä. Ei sitä kuulu Kyllä mainita. kaikki on Sopii huomiossa. hyvin teehen. Ei sitä kuulu Missä mainita. meidän keksit on? Tässä. Joo, ei Niitä on enää noin vähän. Lainasta. 50-1000 €, mikä on se helppo tapa lainata rahaa. Mä en nyt runkapallinen. Joo, ja vielä muuten loppu musiikin 5 minuuttia. Ihan sillä tää TPKG. Se... Ihan Tää sama se. menee ottopikki. Jotain ELP, niin se menee näköjään. No, Meidän se pitää on nyt 5 minuutissa onnistua jotenkin tiivistämään tämän niin mielenkiintoisesti, että... Joo, harvinaisen se paska podcast. Kyllä tässä vielä hyvä saadaan. Okei. Jotain vielä kesästä. Te sanoitte jo kaikki, mitä te olette tehnyt tänä kesänä. No, kesällä kun sataa. Ei. Ne ei oo 105. Niin. Sä sanoit jossain kohtaa Aan ja Oon ainakin. Joo, sä näytit näin. A, Ö. Ja sit sä sanoit jossain kohtaa Aan. Se kato muuttaa ääntäs, niin sit... Toi oli Z. Kukaan ei aika vaikka kopioida. Ei. Toi oli niinku S. Tai... Ei se ollut S, se oli joku muu. Sä teet unohdaa. Okei. Selvä. Tää on niinku se Jaska vähän Kölmä. selitä sanaa. Niin, jos kesällä sataa, se on paljon mukavampaa kuin jos syksyllä sataa. Niin, tai koska se talvella on sataa. lämmintä ja se Totta, on niin, lämmittävää. mukava. Paitsi että on talvellakin sataminen kiva, koska sit tulee lunta. Kun se on se isoja hiutaleita. Joo, mut vesisade. Jos me niinku puhutaan niinku Tuis. raining eikä snowing. Kun ei tuu Cold November Rain. Kukaan ei tajunnut tota referenssiä. Ehkä Heikki Sarni saattaa jotain. Jos sekin pyryttää talvella, niin sitten niinku... Noitakin vitsejä saa niinku kuulla aika paljon. Kun on nimi Pyry ja sit pikkusiskon nimi on Tuuli. Sitten toisen pikkusiskon nimi on Merituuli. Ja kolmannen pikkusiskon nimi on Ruusu. Niin siinä tulee vähän noita vitsejä kuultua. Noita vitsejä. Hieno Ei. Sä oot niin hauska taas. Joo. Mä tee alkoi maistua paskalta. Astu Oliko olevaa. se niin paljon sokeria? Aluksi se maistui aivan paskalta, sit kun siihen oli laittanut ihan saatanasti sokeria, niin se oli ihan ok hetken aikaa. Sit se taas meni paskalta. Toi on niinku sama kuin testi vettä näköjään, tai sit se on noin paljon sokeria ja se maistuu ja se sokeri liuas. Mä taidon ottaa mieluummin ihan vaan pepsiä. Anteeksi nyt rahvaanomainen käytökseni. Kaada se kuppiin, sit se ei rahvasta. Kaada se teekuppi. En mä kaada sitä teekuppia, kun mä kaadan sitä tommoseen hienoon höskään. Viimeksi niinku vietetty ainakin Ja ollaan pessupäivän makea. tekee. En mä tiedä, täällä taitaa olla vähän pölyä pohjalla. Ei sen väliä. En niinku lojunut siinä niinku puoli vuotta, vaikka mä aina käynyt tässä aina samassa paikkaa. Ei, kyllä ei siitä oo kuin varmaan pari kuukautta, kun mä siitä viimeksi käytin. Käytit. Koita puhaltaa sinne, tuleeko silmillä sellaista niinku... Ei tää nyt ei oikein. En mä enää ole amiksessa ruokapuolella. Ei mun enää tarvii hygieniasta Niin, välittää. sitä paitsi se on pölyä. Siis pölyhän on niinku aika steriiliä varmaan. Joo, mut sinne on kans kuivunut vähän pepsijämiä. Ja kun ne pepsijämät on makeita, niin se on tosi hyvä kasvualusta bakteereille. Niin jos me nyt oikein ruvetaan miettimään hygieniaa, niin mä suurin piirtein tapan hei. itteeni tässä. Hei muuten! Tässä onkin hienot lasit. Mut siis ajattele nyt, jos joku niinku tommonen hygieniafriikki ja... What you know about style? Ottaks kaikki niinku lasit siellä? Mä oon ainut, kenellä on peililasit. Sun peilasit. Kyllä mäkin peilaa. Onks sulla varmaan niinku muoviset noi linssit? Ei silloin mitään. Leviks asenut? Mitä?
Joo, kyllä nämä varmaan muoviset on, ei nää tunnu niin kylmältä, että ne oli sellaisia. Niin, nää on lasia. Näissä on liikaa. Nyt sä huijaat! Lasi on läpinäkyvää! Nää on muuten ihan älyttömän näköiset. Niin on nääkin. Nää on sama juttu. Mun äiti randomisti löysi nää niinku- jostain kaapista. Nää on niinku yhtä rikaiset kuin sun silmäasi. Mun silmälasit on kuule ihan puhtaat. Mutta meidän musiikkimme on nyt hyvin lähellä loppumistaan. Me ollaan nyt keskusteltu kesästä ja Pepsistä ja teestä ja hygieniasta ja laseista ja aika paljosta muustakin kuin mikä meidän virallinen aiheemme oli. Ja Jaffa-keksit on syöty loppuun. Jaffakeksit on syöty loppuun, tee on juotu loppuun, onko Assukin? Ei No. ole juonut ihan vielä loppuun. Ja lopputulos on se, että tee on paskanmakuista. Tee on hyvä. Eikä ole, kun Se tee on riippuu vähän paskanmakuista. teestä, mutta tee on ihan hyvä. Joo, no mut kumminkin. Me taidetaan nyt lopettaa tämä podcastimme tähän. Ei se olisi alkanut ympäri, me oltais voitu jatkaa. No, mut ei me nyt jatketa enää. Joo. Ihmiset kärsi, että ne jaksoi edes katsoa tähän saakka, niin Jos kyllä me nyt pääsetään ne vapaaksi. Ei suinkaan kameramies kuvaa mun erittäin noloa kuvani sen mukin kyljessä. Jumalauta. Pistä se nyt pois. Noniin. lainkaan noloa. Ei ole lainkaan noloa enää. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, moro. Kyllä. Ja pahoittelu. Siitä, ettei ole Levis, tullut sano oikein. jotain. Älä nyt kato, kun... Sano yleisölle hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Ei toi nyt on vähän tyhmää.